virkamies aikoinaan. Suuren väylän rantaa seuraillen leiripaikkaa etsien. Sen viimein löytäen hän veneensä sauvoi valtamaan. Siihen päätti jäädä asumaan. Törmän korkeimman otti hän asuin paikakseen, perheelleen kodikseen. Mistä saapui tuo kulkija aikoinaan, jostain kai takatun rien. Megavatteja himoiten, ärjykoskia punniten. Mistä saapui tuo kulkija aikoinaan, kerro ei sitä tarina tää, mutta piirteet tumman heimon näet yhä rannalla Ounasjoen. Sen. Sukupolvet monet jo vaihtuneet, kylä juurtunut on paikalleen, monet matkat.